on päävalmentaja, täällä otetaan voittaja joukkueen päävalmentajasta Tommi Tiilikainen. Te tulitte leluttomana ja hiukan koruttomana ilman Roman Saussiakin Loimaalle. Joku sanoisi, että olette... Kyllä Saussi oli tuo penkillä. No joo, mutta ei se osallistunut peliin mitenkään. Osallistu, kyllä. Mä olin ja... koko ajan, sillä oli oma rooli, se ei vaan tänne ollut kentällä. No roolittomana. Mutta tota noin... Ei ollut roolit, sillä oli oma rooli, mutta hän ei ollut vaan kentällä. Mut kuitenkin koruttomana. Mä olin sitä mieltä, että olitte kakkos kuusikolla liikkeellä, laitatte 3-0 luun kurkkuun. Jotain oli tehty kotiläksyjä tuossa Hurrikaanin videoita katsellessa oikein, vai? Me oltiin 7-kolla liikenteessä tänään. 6 ja libero ja parilaita. Kerros vähän tän illan 3-4 taistelusta. No hieno tapahtuma, tupa täynnä, aika paljon tunnetta. Tiukkoja eriä. Erittäin iloinen meidän hyökkäyspelaamisesta. Me oltiin maltillisia, tehtiin loistavia ratkaisuja. Ja uskon, että se oli aika iso syy, miksi me tänään pärjättiin. Syöttövastaanotto pelaaminen vietiin, voitettiin. Ja mä en jaksaa uskoa, että mekin tehtiin tänään jotain ihan hyvin. Niin, te teette mun mielestä äärettömän paljon hyviä asioita ja kesällä te olette tehneet hyviä asioita. Tuossa pelin aikana nostin esille Antti Ropposen, Robert Seppäsen, ihan erilaista Seppäsenkin pelaaminen kuin viime vuosina Sampo-paidassa. Kerro nyt, minkälaisessa lentopallokoulussa kaksikko Ropponen ja Seppänen on ollut tuossa Kokkolan kesässä. No urheilutalolla ollaan hikoiltu aika paljon ja Ollihan Pyhä tässä pelattu lentopalloa, että resepti on aika yksinkertainen. No joo, Ropponen oli tänään kovassa vireessä. Yleensä se on aika vaatimaton kaveri, mä veikkaan, että se ei ihan hirveästi tässä röystäily, mutta makea peli ja kruununa tietysti vielä loppuun torjunta. Että hieno päivä Ranille ja hieno päivä joukkueelle. Tosiaan Robertin ensimmäinen peli Tiikerin paidassa. Syöttövaihtoja on tehnyt ensimmäinen kokonainen peli ja suoriutu erittäin hienosti. Tykkäsin paljon koko meidän, tykkäsin meidän naamoista, hyviä naamoja. No minkälaiset naamat on verkon toisella puolella? Kotijoukko on hirveästi uusiutunut. Seppänen tuossa aikaisemmin sanoi, että on fyysinen joukkue, mutta näytti siltä, että ihan hirveästi jouduttiin lyömään palloa verkon yli, että se jäi ikeri kenttään. Ja miltä naama sen jälkeen näytti vai? Niin. Alas vai ylöspäin suupielet? Välillä alaspäin, mutta kyllä siellä onnistumisia oli joukossa. Ja tosiaan niin tämä vieressä oleva Hesseli teki meidän päivätyön välillä aika hankalaksi. Vaikka ei teistä myöntänytkään. Mutta aika korkealta poika tulee. Selvä. Kiitos Tommi Tiilikainen. Ja kiitos, jos annetaan Nikolalle sitten se kapula. Nikola, your first official game in Finland and with team Hurrikaani. What kind of feelings after the game? Oh, but after this game, feelings are not really nice. But for sure will be better. Where we can improve our game? Oh wow! Today I've seen a game. It was like watching playing the France national team. Really, congratulations to Kokkola because they can play really good volleyball. Lot of defense, lot of covers, lot of smart shot tips. Really few mistakes. They didn't play absolutely differently from what we expected, so we were ready to this game. We were ready to this kind of game. We were ready on everything they did. Just evidently they did it too well for them to stop them, because even if we knew exactly what was going on, we couldn't stop them. So congratulations for them. And of course, bad for us, because we should have stopped them somehow, or much more than what we did. We had a few new players on the court. Kosti Sumo as a middle blocker and Tommy Mutka as a libero. Can you tell a little bit about Kosti and Tommy? Oh, well, Kosti, I think Sumo is a player that everyone knows. He's in Kosti. The second player of national team, everybody knows his level.
fortunately we could he could join us at the beginning of the week. We had a few problems with the middle blockers from the beginning of the season, so fortunately this week we could have some 6 against 6 practice that we couldn't have much before. And Tommy, yes, our libero, he had a problem with his back at the beginning of the week, so we prefer to not risk him to play, thinking also the Euro Cup that we're going to play next week. But, well, Tommy, he played his really good game, so I don't have to tell anything about this missing. Okay, thank you, Nicola. Yep. Kiitoksia, ja Kokkolan puolelle turvallista kotimatkaa. Kiitos, thank you.